Tässä on toisen asteen yhtälöitä. Niissä kaikissa on x potenssiin 2. Täydellisessä toisen asteen yhtälössä on 3 termiä. Vaillinaisissa. Vaillinainen tarkoittaa vajaa, ei täydellinen. Niissä toisen asteen yhtälöissä on 2 termiä. Näissä toisen asteen yhtälöissä sinä näet paljon kirjaimia. A, B ja C tarkoittavat, että niiden paikalla voi olla mitä tahansa lukuja. Toisen asteen yhtälöillä on 0, 1 tai 2 ratkaisua. Seuraavaksi me harjoittelemme. Me aloitamme helpoimmasta. Meidän esimerkki on x toiseen miinus 25 on yhtä suuri kuin 0. Meidän täytyy ratkaista x:n arvo. Me emme ratkaise, kuinka paljon on x potenssiin 2, vaan me ratkaisemme, kuinka paljon on x. Ensin me ratkaisemme yhtälön sellaiseen muotoon, että x toiseen on vasemmalla puolella ja oikealla puolella on luku. Eli meidän täytyy lisätä molemmille puolille 25. Me kirjoitamme laskutoimituksen. Nyt meillä on toisen asteen yhtälö x toiseen on yhtä suuri kuin 25. Muistatko vielä, mikä on potenssiin 2 vastaoperaatio? Se on neliöjuuri. Eli meidän täytyy ottaa yhtälön molemmilta puolilta neliöjuuri. Me kirjoitamme laskutoimituksen. Neliöjuuri x toiseen on yhtä suuri kuin neliöjuuri 25. Neliöjuuri x toiseen on x ja neliöjuuri 25 on 5. Yhtälöllä on 2 ratkaisua, plus 5 ja miinus 5. Tämä johtuu siitä, että 5 potenssiin 2 on 25 ja suluissa miinus 5 potenssiin 2 on 25. Sen takia ratkaisuja on 2. Tässä on vielä ohje. Eli ratkaise x toiseen vasemmalle puolelle ja luku oikealle puolelle. Ota sitten neliöjuuri molemmilta puolilta. Ja muista, että yhtälöllä on 2 ratkaisua, positiivinen ja negatiivinen. Esimerkki 2. Meidän esimerkki on 3x toiseen plus 6x on yhtä suuri kuin 0. Eli nyt meidän yhtälössä on a:n paikalla 3 ja b:n paikalla 6. Ensin yhtälö jaetaan tekijöihin. Toinen termi on 3x toiseen ja toinen termi on 6x. Kummassakin on x. Me voimme ottaa x:n yhteiseksi tekijäksi. Ensimmäisestä termistä jää silloin 3x ja toisesta termistä jää 6. Nyt meillä on kertolasku x kertaa suluissa 3x plus 6. Jos tämä kertolasku lasketaan, niin siitä tulee 3x toiseen plus 6x. Nyt me emme halua laskea sitä. Sitten me käytämme tulon nollasääntöä. Tulon nollasääntö tarkoittaa, että kun kerrot mitä tahansa lukua nollalla, niin vastaus on 0. Nyt meillä on kertolasku x kertaa 3x plus 6. Jos x on 0, niin kertolaskun vastaus, eli tulo on 0. Ja jos 3x plus 6 on 0, niin silloinkin kertolaskun vastaus, eli tulo on 0. Nyt me tiedämme jo toisen ratkaisun.
x on yhtä suuri kuin 0. Nyt meidän täytyy ratkaista vielä toinen yhtälö. Eli meillä on toinen yhtälö, 3x plus 6 on yhtä suuri kuin 0. Ensin me vähennämme molemmilta puolilta 6. Me saamme 3x on yhtä suuri kuin miinus 6. Sitten me jaamme 3:lla. Me saamme ratkaisuksi x on yhtä suuri kuin miinus 2. Eli tämän toisen asteen yhtälön kaksi ratkaisua on 0 ja miinus 2. Eli tämänlaiset vaillinaiset toisen asteen yhtälöt ratkaistaan niin, että jaa ensin yhtälö tekijöihin, sitten käytä tulon nollasääntöä ja ratkaise yhtälöt, niin sitten sinulla on kaksi ratkaisua. Tulon nollasääntö tarkoitti, että kertolasku, eli tulo on 0, jos jompikumpi tekijöistä on 0. Viimeisenä me ratkaisemme täydellisen toisen asteen yhtälön. Se tarkoittaa, että siinä on 3 termiä. Nyt meidän yhtälö on x toiseen plus 2x miinus 3 on yhtä suuri kuin 0. Siinä a on 1, b on 2 ja c on miinus 3. Kun sinä ratkaiset täydellistä toisen asteen yhtälöä, sinä tarvitset ratkaisukaavaa. Ratkaisukaava on aina sama. Se on x on yhtä suuri kuin miinus b plus miinus 4 juuri b toiseen miinus 4ac jaettuna 2a:lla. Ensin me sijoitamme toisen asteen yhtälöstä sinne a:n ja b:n ja c:n paikalla olevat luvut ratkaisukaavaan. Eli ratkaisukaavaan a:n paikalle tulee 1, b:n paikalle 2 ja c:n paikalle tulee miinus 3. Eli nyt meillä on ratkaistavana yhtälö miinus 2 plus miinus 4 juuri 2 potenssiin 2 miinus 4 kertaa 1 kertaa miinus 3 jaettuna 2 kertaa 1. Me aloitamme laskemalla 4 juuren sisältä. 2 potenssiin 2 on 4 ja miinus 4 kertaa 1 kertaa miinus 3 on 12. Kahdesta miinuksesta tulee plus. Nimittäjästä me laskemme, että 2 kertaa 1 on 2. Sitten me laskemme, että 4 plus 12 on 16. Seuraavaksi me ratkaisemme kaksi ratkaisua. Huomasitko, että ratkaisukaavassa oli miinus b plus ja miinus. Toisessa ratkaisussa on plus ja toisessa ratkaisussa on miinus. Ensimmäinen ratkaisu on miinus 2 plus 4 jaettuna 2. Ja toinen ratkaisu on miinus 2 miinus 4 jaettuna 2. Miinus 2 plus 4 on 2 ja 2 jaettuna 2 on 1. Ja miinus 2 miinus 4 on miinus 6 ja miinus 6 jaettuna 2 on miinus 3. Eli tämän toisen asteen yhtälön ratkaisut ovat 1 ja miinus 3. Tätä ratkaisukaavaa sinä voit käyttää myös vaillinaisten toisen asteen yhtälöiden ratkaisuun. Silloin kun yhtälössä ei ole b-termiä, niin sijoitat ratkaisukaavassa b:n paikalle 0. Ja sitten kun vaillinaisessa toisen asteen yhtälössä ei ole c-termiä, niin sitten sijoitat ratkaisukaavassa c:n paikalle 0.